niin. Nyt taas lähtee tuota kaapassa käymään ja kuopassa pitää lähteä käymään ja näin pois päin. Minä ajattelin, jos aina yhden niin saisi tuota blogiin kuvattua päivää. Tietenkin se vähän kiirettä siinä vaiheessa sitten tekee, kun minä alkaa tuo kalastus kunnolla, niin tuota ei samalla lailla kerkiä varmaan kuvata, mutta kyllä minä uskon, että yhden niin kuin yksi editoitu blogi aina päivää, niin olisi tuota tarkoitus vetää sitä. Nyt se varmaan kommarakettikin aaki, kun kello on vasta tuossa 6 pinta, niin tuota eilen sattui niin myöhään, niin tuota myöhään se meneminen, niin olen mennyt kaupan kiinni. Suodatin busseja tarvittaa ja mitäs muuta. Pissy vettä ja koiran ruokko ja kissan ruokko. Ja pitääpä vielä tarkistaa tuosta kaappalistasta, että eikään niin, että appelsiininmakuinen kivennäisvesi, tämä on vaimo, se haluaa nyt eri makuista. Naiset kun on raskana, ne tulee ihme mieltekoja yhtäkkiä. Yhtäkkiä kivennäisvissy pitää olla eri makuista. Sitä ei pysty kaikkea syömään, kun tulee oksennusta pitää olla erikoisjukurttia. Se aina vaihtelee päivittäin ja viikoittain. Semmosia ne on nuo raskana olevat vaimot. Ja kosteuspyyhkeet. Sä lasten suut ja persit pyyhkiä ja näin. Näköhän tulla vaimon niin pimperot pois sitten pyyhkästä. Ja näin ikästi hienosti sanottuna. Sivistyneesti sanottuna. Jos sivistyneesti sanotaan, niin sanotaan, että pyyhkästään vaimon pimpero. Kopessa. Meidän porukalle saa semmonen 800-1000 tonni, mitä mennään kuukkavissa ruokkaan. Ruokka, että kyllä siihen voi tuohon ruokkaan mennä sitä rahaa, haluispa tai ei. Ihan sama, että ostatko pirkkatuotettavan mitään tuotetta, sitä mennään silti. Silti, kun on suita ja kaikkein muuhun, niin niinku pesuaineet. Kyllähän siinä on monenlaista. Mihinkä sitä rahaa vaan mennyt. Kodinhoitotuotteet ja kaikki tämmöset. Ja lasten tarvikkeet ja näin. On kyllä ilma lämmennyt hyvin, kun aurinko porottaa. Niin tosi lämmin. Lämmin on kattuna varmaan toistakymmentä astetta lämmintä. Että niin se vaan kesä tulee. Kesä tullut sitä. Päässä tota kunnolla kalahomma. Torstaina, kun se on sitten tarkoitus. Huomenna se on venneen takaisin ja sitten tota muutaman tuota esittelyn tuossa tien huomenna ja vielä piti tulla Emi, jotta traktori kaahoo tänne ehti. Mä en tiedä kyllä, että mitähän kaahoo se Emi tarvitsee. Tälle päivälle tullaan varmaan kaksi videota jopa, että tässä on ollut kovat kuvaustahit päällä nyt. Ei tiedä kyllä mitään traktorin kaavoja näy. Mitään lie poika isse sen juoksuttaa tiellä. Vanaho isse juoksuttaa 3-vuotias poika tiellä. Ei tiedä mitään traktorin kaavoja. Mutta joo, pari videon päivä.
vlogin päivä on nyt tänään tullut ja ei siinä mitään. Jatkellaan taas huomenna harjoituksia ja näin nikkästi. Ja tosiaan katoin, niin se näyttää. En muista, onko minä sanonut, niin katoin tuolla 65 tuuman telekkarilla katoin, niin kyllä se ensimmäinen logi, kun minä tein 4K:lla, niin kyllä se YouTube antaa 4K:na ulos. Jokuhan sanoi, että oli näyttänyt 1440:na sen, mutta se johtuu ihan laitteesta, millä kahto. Että mulla ei esimerkiksi itse puhelimella pysty kahtomaan kuin 1080. Jos puhelimella kahtoo, niin tuskin saa 4K:na pihalle, mutta tietokoneella on koettanut ja telekkarilla, niin sieltä tullut 4K-laatuna. Nämä on nyt kuvattu, nämä pätkät tähän lokkiin, niin 2.7K/60. Ja kun minä editointiohjelmassa vejään samalla läpi, senkin minä vedin sen 4K-videon 4K:na, ja tämän minä vejän 2.7K:lla, että minun editointiohjelmassa on kaikki nämä uusimmat 4K:sta lähtien, niin on kaikki, millä sen pystyy ajamaan, niin se ei paljon puuta sitä laatua, että se on täsmälleen samaa sitten. Mutta ei mulla tässä tämän kummasempaa ole, että ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.